Vastaisimme tänne. Oo. Mitäs täällä nyt on? Pelkästään coolia, että me päästään vittu parvekkeelle. Ei muuta kuin spaderioksi. Siis tuleeko uusi Elder Scrolli vasta niinku mitä, 2-3 vuoden päästä? Okei, kova. Eikö ole siistiä, kun näkis tuota jossain ikkunassa, että joku semmonen paska huitelee tuolla käytävillä? Maistui spaadero. Ei kannata. Tupakki on pahasta. Halo, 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 halo! Oh shit. Oh god. Siellä, saatanan kusipää. Oi saatana! Irti! Perkele. Pingviinipanoksia. Otetaan naukku. Oh yeah. Tämä on kyllä kuumottava, miten noi... Mut tämä valaisu. Ah. Ah, ihanaa. I like it. Nyt on... Mitä noit sarkee noin saatanan kaukaa? Mikäs tää on? 7. Tän takia just, penkokaa paikkoja. Elikkä meillä on 4-7 jotain. Oiskohan toi siihen... kassakaappipuzzle? Ehkä. Maybe. Okei, nyt mä olen täällä. Oh fuck, vittu nyt se. No niin, totta kai sieltä tulee tämä satana liukuva kusi. Tui se. Kapassa. Tää on hauska hauska, kun täällä taistelee, miten täällä kaikuu. Oi vittu! Kuka sen ikinä siellä chatissa sanokaa, että kun painaa kolmio tulee kartta esiin, niin arvakkaan, onks mulla on jäänyt se karttapsykoosi päälle. Voi vitu vittu. Nyt mä sitten vaan poppaan näitä mun hiilinkijuomia, sen mikä kerkiä. Apua! Apua! Varovasti, varovasti! Kova, hyökkää, hyökkää, hyökkää! Et siinä kohtaa, kun toi örvelö vetää... tupla-annoksen noita sen hyökkäyksiä, niin siihen jää semmonen pieni cooldown. Vittu mikä kolinaa pauke täällä, perkele. Anyone? Ai mä teitä pelkää. Taaksepäin. Sit sarke. Okei, se näköjään näin jäi nyttenkin lataamaan. Okei. Panoksia. Siis tää niinku panosten määrä, mitä sä löydät, niin se on ihan olematon. Welcome home. Well, thank you. Wait a second. This is not my house. Päästäkö me täältä toiseen kämppään? Ei. Okei. Okay. No, päästiin parvekkeelle kuitenkin. Vähän happe. Jees, joten... pengotaan lisää. Tutkitaan. Kaikki paikat, kaikki... Hui, saatanan vittu! En osannut muuten sitä varautus... Irti! Mä en muuten ota riskiä, että mä kuolen sillä vitun kusipää.
Vittu, väärä näppäin, pörkölö. Vittu mitä ääntä noin pitää. Jeesus. Niinku mä sanoin, kun mä missä kaikki, myös kaikkialla. Sitä, että niinku tääkin on tullut. Ja mä haluan vielä sanoa tähän ennen kuin mä sanon yhtään mitään. Joo, mä tiedän, että jos sulla on taskulamppu kiinni, niin viholliset ei reagoi siihen, ei reagoi muuhun niin nopeasti kautta voimakkaasti. Tuo on oikeasti aika vähän ammuksia. Niin, mitähän mun nyt piti sanoa? Et sekin, että montahan kertaa mä oon tänä vuonna pelannut läpi. Kerran ainakin striimissä, valehtelematta kerran tai kaksi off-striimissä. Niin siis tietääks on vähän niinku jäänyt niin sanotusti näppäimet päälle. Eiks mä tästä nyt oikeelle? Kai. Voisko näitten vihollistenkin määrä niinku nyt, tai siis viholliset niinku rauhoittua hetkeksi? Jens lisää pingviinejä. Voikohan tässä olla liikaa panoksia kerralla, sillä on niinku niin yks vitun ammus. Ui perkele soppa, ihanaa. Tykkään miten rakella se potkii. Niinku mäkin sanoin, että se miten intensiivisesti tää hahmo niinku taistelee. Kedet heiluu, se huutaa ja raivoo samalla. Toinen omenahuone. Mikäs tää? Okei. Siit mä tykkään, I like it. Siis niinku, haloo? Tää kamera liikkuu näin vähän. Mikä siis, häh? Ja hyvä toikin, tuotakin taustalta jostain vähän pidemmältä kuuluu jotain meteliä. Mikä on, siis sikäli mikä on aika helvetin cool, että niinku, tää elää koko ajan tää alue. Et se ei oo vaan se, missä minä olen, vaan tuolla tapahtuu kaikkea. Aha. Okei. Okay. No nyt on tunnel 11. Ai laittaaks toi mitään muuta? Niin, me tarvitaan tohon se vitun avain. Hyi, hetkona. Onks tossa avoimen reikä? Mut toihan on ihan selkeä semmonen 11. Kai, ehkä. Mut mä nyt oletan, että tää on se kassakaappi. 11. Katsotaan, sanooks tää jotain tässä? Ei. Oliko Silent Hill 2 99 vai 2001? Eikö se tullut 2001? Väärä nappi. Elikkä katsotaas nyt mun vihjeet. Seitsemän. Seitsemän, neljä, yksitoista. Toikin oikein...
7411, pidetään mielessä. 7411. Okei, okay, mä veikkaan, vittu, tähän me jäädään jumiin. 7. Ei. 7. Vittu. 7 4 11. Okei, okay, mennään tätä kautta. 7. Neljä ja 11. Jos tää menee oikein, mä kuseen housu. Puuroa. Millais sujuu? Ihan hyvin, kiitos kysymästä. Olis tästä nyt right where the roof of priest router bla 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 left. Footprints. No okei, okay, no sehän mainittiin tossa. Owner inside but has the phone home. Pelottaa liikaa, äläpä. Mut okei, okay, toi on niinku 11. 11, 7. Ja 4 jalan jälkeen. Onko se niinku sitten 11.74? Katsotaan, löydetäänkö me nyt joku highlightattu kohta täältä vielä. 11. 7. 13. Ja eikö te sano sen järjestyksenkin? 13 talo, 13 kämppä, 7. Right where the rooftop spears through the night, left homebound footprints. Eli onko se niin kuin... Olisiko se toi 7, 13, 11? 7 13 11. Eikö toi vähän niinku se looginen järjestys? Seitsemän, 13 11. Mut se sanoi sen järjestyksen tässä näin. Right where the roof of pierced through the night. Homebound footprints, eli se on nyt with no owner inside but he has found home. Please pray tell or river memories leading right to his hell. Onks toi niinku nyt se, onks se niinku 11, 7, 13? Kokeillaan. 13. Mikä se oli? 7, 11. Olihan se. Ensimmäinen kolikko. Miakka. Kundi. No nyt me päästään pois täältä. Tää oli hyvä pusle. Mä tykkäsin tästä. Oliks tässä niitä pyramidpäitä? Joo, me nähtiin se pyramid. Me nähtiin se ekaa kertaa. Mut mun on pakko sanoa, Linkki, että on ollut tähän asti ihan vitun hyvä. Tää on todella hyvä ollut. Tää on vitun ötököitä. Yksi otakka vielä jossain. Missä sä oot? Missä sä oot? Mä tykkään kans siitä, miten toi... Tää, onko James edelleen? Ei, Jameshän on... James on äijä. Toi on vitun testo. Staircase. Niin tää on nyt sinne. Mutta on ollut tähän asti todella hyvä peli.
Aivan helvetin hyvä peli. Päästäis me täältä mihinkään? Täällä me oltiin. Ah niin, tää on tuolla, totta. Niin joo. Okei. Now I get it. Thüringe ei ollutkaan kuin naukku. Ja vessassahan on kans niitä medical cabinetteja, niin niitä kannattaa kans siikailla. Ei mitään. Mut kannattaa oikeesti linkki, jos oot yhtään perso Silent Hillille. Vaikka sä oot, definitiivinen parempi. Vahva suositus. Todella vahva suositus. Ja Makke, kiitoksia subscriberusta. Kiitoksia. Mitäs herra hassu? Pääsis mä tonne? En. Ressat parempia? No ei, hän on vittu, sä oot sekasi. Oliks mulla 201 avain? Ei. Siinä on linkki. Tapossa! Tapa! Lyö! Pörkölö! Hei! Toi oli jo vähän... vitun perseestä. Ja mä ite ainakin dikkaan siitä, että toi kamera heiluu ihan helvetisti, kun sä taistelet. Näin heitä on pelottava peli. Mitä vittua linkuu? Jes, ihanaa. Ja niin lukko mystisesti katosi. Oh. Pyramidi jääpä. No eihän niitä montaa kertaa ne on itse pelissä. Me ollaan pelattu 2 tuntia 18 minuuttia suurin piirtein. Jos... mä tiedän, mä sanon tätä liikaa. Jos pelattais sitä alkuperäistä, mä olisin varmaan puolessa välissä peliä helposti. Niinku ihan helposti. Ei siis, tää on mennyt ihan helvetin nopeasti. Tai siis niinku sillain... mikä nyt on oikea termi? Siis tää on mennyt sillain tosi hyvin. Mennäs tonne päätyyn asti. Jes, saadaan tää pois suljettua. Siitä vähän pingviinipanoksia. Linkki, missä subi by the way. Jotenkin läski. Mun tekis mieli kokeilla hirveesti jotain pistoolia, mut kun mä haluan. Miettikää mikä idiootti. Oho. Pistä se pyssyny pois, helvetti. Täällä ei voi olla sellaista niinku persereikävihollista, koska... näköjään vuo. Ammutaanko kerran? Tekis mieli ampua pistoolilla, mutta en halua. Ylläri, tässä pelissä on bossaja. Ui vittu. Oi vittu, toi oli kyllä aika sensuel. Ui vittu, se dotkes! Enkä puhu siitä autosta. Vitun kusipä. Saatana. Oppii pahan olemaan. Kyllä se näin kuulkaas vaan nyt on, että Jamesille ei vittuilla. Hyi vittu, mä säikähdin, hyi saatana! Klippi. Heitä tärkeitten pikku puolesta välistä maapalloa. Hui pörkölä. Jesus. Vittu nää healthijuomakki menee niin saat... ihana. Mä ensin juuri sanon, että healthijuomat menee niin helvetin nopeasti. Toi oli hyvä jekku. Onks mä mukaan näin saatana hapoilla? Ja sitten sekin, että tässä ei ilmeisesti kai ole automaattitallennuksia, vai onko? Jos on, niin ei ainakaan siltä tunnu meinaa noit... Luojan kiitos, ne ei tehnyt tästä mitään vellipersen versio, että... joka paikassa pääset... Ui vittu! Ui! Pakita!
pari iskua. Noin, pakita, pakita. Lölölölölö. Hyvä. No siis jos totta linkki puhutaan, niin alkuperässä Silent Hill 2:ssa, niin siis kyllähän siinäkin niin melee-asialla tekee, mutta kun sä saat, no okei, sä saat normi vaikeustasolla, sä saat niin paljon patruunoita, että sun ei tarvi käyttää mellettä. Sehän siinä onkin. Miten tää ladataan? Mä en edes tiedä. 4, okei. Okay. Niin. Ja eihän, eikö se näin olta Resident Evilissä, hän ei oo oikeastaan tyyliin muita melee-aseita kuin se helvetin puuppa. Au! Tää vitun kusipää. Mene nyt, vittu. Fuck! Tosta ja kerran ja pakita. Kolmesta kurista. Vittu, mä oon ihan hilloilla koko ajan. Kun siinä hiton meleasat hajosti yli 10 lyönnin jälkeen. Niin. Ymmärrän. Makee järki. Mistä toi kohina vittu kuuluu? Tuleeko se täältä? No vittu tulee. Saatanan kusipäät juoksee karkuun. Onks täällä mulle healttia? Mun täytyy oikeesti varmaan vetää suuhun. Nuore kädet. Ai vittu! Ai, liiku vittu! Ja nyt tonne tuli toi ristinkuva. Mä tiedän, että jos multa kysytään, mutta ei kysytä. Resident Evil 4 remake oli paljon parempi kuin alkuperäinen. Heittämällä. Vittu, my god, I was wrong. No, I wasn't, entire right, blah, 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 peel more. There, someone inside me. Mut sitten kun näitä pelejä on pelannut sun muuta, niin se on hauska, niin tietää noita viittauksia hyvin paljon. Saaks tota auki? Ei. Saaks totolle tehtyä mitään? Ei. Anna nyt vittu syringe. Ihanaa, kiitos. Mitä vittua, linkki? Milloin Ressa vitosta X:n kanssa? Mä koitin silloin X:ltä kysyä. Mä en muista, mitähän sitä nyt on aikaa. Se oli mun kesälomaan tienoilla. Mä kysyn, että otetaanko Ressa vitosta. Mulla alkaa live, tai siis toi kesäloma, kun mulla alkaa live. Niin! Eipä paljon oo kuulun. Olisin muutama kohta, missä oli tehnyt huonommin kuin alkuperä. Siis joo, se mikä ärsytti siinä... toi on... Niin. Mä en tiedä, toi on ehkä vähän dorkaa, että tossa niinku... Tavallaan heitetään naamalle se, että
Oho! Mitähän sieltä löytyy? Noni! Pum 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 pum. Lock and load, bitches. Mut mä en todellakaan ihan varmaks muista sitä ekaa bossia. Jos mä menen tähän ovelle, hyökkiks joku niskaan? Ei. Mut hei, tehdään semmonen juttu. Metsi laittaa itseasiassa nauhoituksen kiinni. Mun on pakko käydä kusella, joten tehdään.